käyttää näillä meidän työkaluilla. Katsotaan tuo funktio, minkä mä äsken otin, ja katsotaan se esimerkki kakkosena. Määritä, milloin funktio, ja tuohon kirjataan se esimerkki funktio, mikä oli jo tuolla GeoGebrassa. Lasketaan tämä. Mä vaan keksin sen sinne. Se on tuolla. Mikä se oli se funktio? 2x3 minus 2x plus 3. Siellä on kolon kovasti. 2x3 minus 2x. Ja sitten siellä oli plus kokoa. Noin. On laskeva. Noin. Ja tämmöisiä tehtäviä me ruvetaan tekemään. Otetaanpa vielä tuohon B-huippukohdan. Oikeastaan tuo huippukohdat on vähän epämatemaattinen termi, puhutaan käännepisteestä. Eli se siellä huipulla käy kääntymässä ja pohjalla käy kääntymässä käännepiste. No niin, eli tämä nyt liittyy siihen derivaatan merkkiin. Meillä pitää nimenomaan tutkia, että kun pitää löytää se laskeva, niin pitää löytää tuota derivaatan negatiivisen alueet. Ja nyt tehdään merkkikaaviota sille derivaatalle. Ja ensiksi me tietenkin joudutaan aikana derivoimaan. F-pilikku, derivaatta. Ja nyt pitäisi tässä vaiheessa osata hyvin derivoida. Siinä on vakiokertoja 2, se jää vastauksen kertojaksi. Sitten siellä on eksponentti 3, kepsahtaa eteen kertojaksi. X, uusi eksponentti on entinen 3 minus 1, 2. Miinus sitten vakiokertoja 2, X derivaatta on 1. Ja sitten plus 2 derivaatta on yksinäisen vakion derivaatta aina 0. Sievennetään tuo derivaatta 6x toiseen. Ja miinus 2, no siitä tuli helppo funktio. Ja nyt sitten tälle pitäisi tehdä merkkikaavio. Ja viime tunnilla just paasista, että jaha, toisen asteen pääyhtälö. Niin kuvaista aina ne ratkaisut. Eli otan taas uuden. Kuusi toiseen. Se miinus 2. Oli. Tuommoinen kuvaaja. Eli jaha, ylöspäin alkaa parapeli. Jos saadaan noin nollakohat setvittyä, niin sitten niiden välissä derivaatta on negatiivinen. Tämä on tyyppi derivaatan kuvaaja. Näissä pitää nyt olla tarkkaan, että kumpia nämä on. Tämä on nyt derivaatan f-pilikku x-kuvaaja. Ja nuo nollakohat tosiaankin, mulla on vähän semmoinen kutina, että joo, desimaalia tulee, nämä ei kelepaa ainakaan mulle. Ja niin pitäisi tarkemmin pystyä ratkaisemaan, eli ratkaistaan sitten sieltä toisen asteen ratkaisukaavasta. Tai sitten tämän nollakohat, niin tarviiko edes mennä sinne ratkaisukaavaan asti, koska tämähän on nyt tämmöinen erikoismallinen toisen asteen yhtälö. Siinä ei ole kuin yhdessä termissä tuolla x. Eli voidaan mennä sitä kohti. Miinus 2 toiselle puolelle. Ja 2 tämä homma. Ja on 2 6. Ja sitten voidaan sieventää.
supistaa toi 2/6 sama asia kuin 1/3. Ja toisesta potenssista eroa, niin otetaan 4 juuret puolittain. Ja sitten kun yhtälöratkossa joudutaan käyttämään 4 juurta puolittain, niin muistetaan sitten plus-miinus ratkaisu, että x on plus 4 juuri 1/3. Tai sitten x on miinus 4 juuri. Tämä pitää vaan muistaa, aina kun te juutte yhtälöratkossa käyttää 4 juurta puolittain, niin tulee noin plus miinus ratkaisu. Ihan niin kuin toisen asteen yhtälöratkaisun kaavastakin tulee aina plus ja miinus ratkaisu. Ja samat ratkaisut saisi tosiaan sieltä toisen asteen yhtälöratkaisun kaavasta, mutta se tulisi vähän useamman mutkan kautta sitten sieltä. Ja nyt, miten nämä nyt liittyy mihinkään, niin nyt jos katsotaan laskimessa, niin se 4 juuri 1/3 niin on just se noin 0,6 desimaalina. Oho, miksi se teki uudestaan tuonne? Tuo oli kirjoitusvirhe. No niin, 0,577 eli 0,58. Just tämä, minkä GeoGebra näyttää täällä. Miinusversio 0,58, plusversio 0,58, mutta tyypit, tämä on nyt ongelmallista, kun tämä on, vaikka tänne lisäisi kuinka paljon desimaaleja oikealla hiirennäppäimellä asetuksista pystyy laittaa tuolta mutterin kohdalta desimaaleja, pyöristysdesimaaleja, vaikka 10 kappaletta, mutta ei se auta, se siltihän on, se katkaisee sen johonkin vaiheeseen ja sitten joudutaan pyöristää ja nämä on epätarkkoja. Eli ei hyvä. Ja tosiaan laskemalla saadaan sitten ihan ne tarkat nollakohdat. Ja nyt näiden perusteella voidaan tehdä sitten se merkkikaavio. Eli GeoGebra taas päälle. Ja merkkikaavio sitten tälle sankarille. Ja nyt sitten tämä merkkikaavio saa vähän uuden elementin. Eli se tehdään nyt tuosta derivaatasta f-pilikku x:stä. Se merkkikaavio. Ei tämä muuten tähän tietenkin onnistu, kun siinä on ne vanhat rajat tuossa haitolla. Eli tehdään tuosta derivaatasta se merkkikaavio. Tämä nyt menee vähän säätämiseksi. Nyt ne rajat on pienempi raja, negatiivinen 0,58, eli tuo on miinus 4 juuri 1/3. Tänne on pikkusen hankalampaa saa näitä matemaattisia symboleita, mutta kyllä ne saa tänne, eli lisää ja sitten objekti ja kaava. Tänne pystyy lisää sitten matemaattisia juttuja, muotoluku esimerkiksi, ja sen eteen pitää saada se miinus. Eli miinus, muotoluku. Ei, nyt siellä on kaikki sekaisin tuolla alusta. Ja 4 juuri. Aloitetaan sillä, oikeastaan mun pitää aloittaa sillä 4 juurella, että muuten onnistu. Neljä juuri löytyy. Löytyy funktioiden puolelta, tuolla on 4 juuri ja sitten takas tuonne perusoperaatioihin. Ja noin sinne saa 1/4 juuri. 4 juuri 1/3 ähelletty. Ja nyt joudutaan puottaa
tota kyllä alemmaksi. Ei tämä sovi muuten vaikka tuohon esimerkiksi. Ja sitten kavennetaan tota ruutua, mihin mä kirjoitin ton. No siihen tulee ton raja. Nostetaan tuo raja tuohon. Ja kun me tutkitaan nyt tämän derivaatan avulla sen alkuperäisen funktion liittymisiä, niin tehdään tähän alle jo se alkuperäinen funktio. Eli tähän tulee tämmöinen raja. Täytän mustalla tuo. Tämä on x-akselin kohta. Miinus 4 juuri kolmasosa. Ja tähän tulee x-akselin kohta plus 4 juuri 1 kolmasosa. Ja tota, lisää objekti kaava. Vahingosta viisastuneena, niin tota, ensin se 4 juuri. Ja sitten, ja tyypit, tämä ei ole ihan niin kuin arkipäivää, että ei tätä nyt vaan sattu niin hankalat nämä nollakohat. Normaalistihan tänne vaan kirjoitetaan kakkonen ja miinus kakkonen ja niin edelleen. Ja tota, sitten se homma on sillä selvä, mutta nyt tosiaan tuli vähän hankalammat nollakohat, niin joudutaan tälleen läheltää täällä tuohon sitten raja. Tämä on x-akselin raja, ja tässä niin kuin ajateltu, tässä kulkee x-akselin läpi tästä. Nyt sitten tähän vähän reunaviivaa, kahta puolin ylös alas tuolta. Tähän vähän reunaviivaa, kahta puoli ylös alas samaa tuolta. Sitten luetaan siitä meidän tekemästä kuvasta, että miten se derivaatta käyttää noita nollakohtien ympärillä. Derivaatta oli täällä, nollakohtien välissä negatiivinen. Siellä oli miinusmerkkinen. Täällä heti kun mennään tuosta nollakohdasta ohi, positiivinen, plusmerkkinen. Tämä on tämmöistä analysointia, kuvaajan kattelua ja analysointia. Täällä kun mennään tästä nollakohdasta tänne päin, niin kuvaaja nousee plussan puolelle, positiivinen. Eli plussaa nollakohtien välissä, miinusta, sitten taas plussaa nollakohan jälkeen. Derivaatta, siis huom, derivaattarivi plussaa, positiivista, enterillä pitää aina varmistaa nuo sitten nämä matemaattiset merkit, että merkki ja sitten enteriä, niin sitten se hyväksy. Plussaa, miinusta, plussaa, keskitetään vielä. Ja sitten just se äskeinen heureka, mikä me saatiin, toivottavasti kaikki sai sen heurekan, että tota, kun derivaatta on positiivinen, funktio kasvaa, derivaatta on negatiivinen, funktio laskee. Eli tästä katsotaan nyt sitten tästä lohkosta, että jaha, tällä alueella tuosta nollakohdasta tänne päin, derivaatta on positiivinen, niin kasvaa, funktio kasvaa. Tai voi vetää nuolen, ennen vanhaa ruutupaperilla vettiin vaan nuoli alaspäin, mutta tässä nyt se ole vetänyt jo hitaampaa. Derivaatta negatiivinen, niin funktio laskee ja sitten se taas kasvaa. Derivaatta on positiivinen. Eli suoraan tuosta derivaatan merkistä katsotaan, mitä tapahtuu. Ja nyt kun käskettiin tässä esimerkissä A-kohdassa määritä, että milloin funktio on laskeva, nyt voidaan vastata, että merkkikaavion nojalla funktio on laskeva, kun x on näiden kahden nollakohan välissä. Kirjoitan sen ihan kaavana, eli tuo, x on suurempi kuin tuo. Ei, että täällä on mukava kirjoittaa tuohon taulukolaskentaan verrattuna näitä juttuja. Ja sitten x on pienempi kuin tämä sankari tässä, no se on sama asia kuin tuo tuossa. No. Ja sitten käskettiin määrittää P-kohdassa ne funktion käännepisteet, missä se kääntyylee. Niin nämä on juuri ne käännepisteet, derivaatan nollakohdat.
Tässä oli tämä derivaatan kuvaaja. Nämä on derivaatan nollakohtia. Just aluksi puhuttiin sitä, että silloin kun derivaatta on nolla, niin se alkuperäinen, kun tämä on derivaatan kuvaaja, niin se alkuperäinen funktio tekee siinä se huippukoha tai pohjakoha. Se alkuperäinen funktiohan on tossa. Toi kohta tuolla, ottakaa mä otan ton pois tuosta haitilla. Tuo kohta on se miinus x-akselilla miinus 4 juuri 1 kolmasosa. Tämä kohta on varmasti x-akselilla se plus 4 juuri 1 kolmasosa. Me laskettiin ne nyt ihan käsin tarkasti. Tämä GeoGebra ei siihen, me kyllä graafisesti nähdään, että noin 0,6. Mä heitin se heti aluksi, tämä on 0,6, mutta me ei saa ikinä sitä tarkkaa arvoa 4 juuri 1 kolmasosa tästä. Se on se huono puoli. Eli suoraan nämä derivaatan nollakohdat. Kutatta funktio huippukohdat. Tämä on vähän epämatemaattisempi termi. Eli x on, suoraan vastataan nämä derivaatan nollakohdat tosta. Tarvitse sen kummempaa alkaa touhua. Tätä meillä tulee nyt, meillä tulee monta tuntia putkeen tätä, että derivoidaan ja määritetään derivaatalle se merkkikaavi, että milloin se on positiivinen, milloin se on negatiivinen. Ja tutkitaan siitä sen alkuperäisen funktion kasvavuutta ja laskevuutta. Ainut semmoinen hankala asia, jos te osaatte jo derivoida hyvin, niin tässä on just anna pysyä kärryillä siinä, että no minä katson nyt derivaatan kuvaajaa, milloin se on positiivinen, negatiivinen. Ja sitten mä päättelen siitä sen alkuperäisen funktion käyttäytymistä. Että kun pysyy aina vaan selvillä vesillä. Sori, tuossa tuli noin hankalat nollakohdat ja se varmaan sitten monta ärsytti tyyppiä, mutta ne ei yleensä noissa kirjan tehtävissä tulee varmaan enemmän semmoisia perusnollakohtia tuohon normaaleja kokonaislukuun.